Nyt ollaan saavuttu tänne Helsingin jäähallille ja tänään on erittäin mielenkiintoista ohjelmaa luvassa. Eli cheerleadingin SM-kilpailut. Mennään katsomaan, onko pojilla minihameet oikein päin. What got you into cheerleading? What got me into cheerleading? This is a long story. Do we have time for this? I don't know, man. No oikeastaan mä katsoin semmoista leffaa kuin Bring It On. Mitä 12 vuotta sitten. Ja mulla ei olisi ollut oikeastaan minkäännäköisiä ennakko-oletuksia, kun mä en ole lätkää seurannut. Niin en tiennyt edes mikä koko sana on cheerleading, niin oli helppo aloittaa. Cool. Ja sulla? Mä en kyllä voi kommentoida tähän ollenkaan mitään, valitettavasti. Mä löysin Suomen ehkä kovimman cheerleaderin ikinä. Kova. Niin, siis Mia Shrey. Moi, miten menee? Hyvin. Kiva, tosi kiva. En mä halua mitään. High school, all-stars, college cheerleading, yada yada yada, in between coaching, so on and so on, and then Finland, here I am. Siitä on aikaa. Mä oon aloittanut joskus ehkä 2001 itse harrastamaan ja lopettanut tuossa 2005-2006. Sitten oli muutama vuosi taukoa ja sitten tulinkin ihan niinku töihin liittoon. Olipa tyhmästi sanottu. Leikkaat sitä pois. En leikkaa. Valitettavasti ei voi kyllä kommentoida tähän kysymykseen. Selvä. Kerro sul siis murtokylkiluita tossa niin joskus. Joo, viime lauantaina tai tiistaina. Näin pääsi vähän niinku tapahtumaan, mut Toi aika laaja toi niin lauantai tai tiistaina, jos sul murtuu kylkiluut, niin et sä muista sitä. en, kun molempi päivä sattui niin paljon, mut mä taistelen. Käyttääks miehet tollasia pompomeja tässä lajissa? Ei käytä. Ei käytä miehet. Miksei? Se on ilmeisesti säännöissä. Mä en tarkemmin tiedä, että miksei. Miten susta tuli noin pitkä? Mä en tehnyt mitään. Mä en kasvanut. Siinä ekan vuoden aikana mennään sinne 3 metrin tasolle ja sitten tokan vuoden levitaatiokursseissa päästään sinne 5 metriin. Et se on semmoinen aika perustaso, mihin jengissä lopettaa. Jenkeissä mennään vähän niin kuin pidemmille kursseille. Siellä on sitten niin kuin 10 metrin levitaatiokurssit, mut kyllä näilläkin on pärjää. Ja Suomessa varsinkin kun Jenkeissä kaikki on isompaa, niin katotkin on korkeammalla. Et se on aika rajoittava tekijä noissa Suomen kursseissa. Ja mutta niillä mennään ja kyllä täälläkin pienessä Suomen maassa on ihan hyvällä tasolla päästy tässä lajissa. Siellä kuule pomppii. Eiköhän me mennä haastelemaan lisää jengiä. Mä kuulin, että sä et välttämättä osaa lausua semmoista sanaa kuin cheerleading. Ja miten tää on päätynyt tähän tilanteeseen? Sä oot ollut pitkään lajin parissa, niin miten se on mahdollista? Sä lupasit, että sä et kysy tätä. En mä muita. Ei, mä vähän just nimenomaan sanoin, että mä kysyn. Kyllä mä osaan se, mutta mulla tulee aina niinku paniikki. Että jos pitää johonkin isoille ihmisille, isoille tiloille sanoa. Niin just. Isoille määrille suomeksi. Mites Riikka, osaat sä lausua? Kyllä mä luulisin. Cheerleading. Wow, se tuli ihan niinkö apteekkihyllyltä. So basically the same story, because I also told that, that's just too gay for me. Is that politically correct? I don't know. Mä en kyllä saa sanoa tähänkään mitään. Tuleeko teiltä tänään puheisohjelma? No ei toi nyt ollut mikään vaikea, tietenkin tulee. Ei, mutta sille varmaan tarkoitti sun kisapukua. Hehe, olipa hauskaa. No se kyllä korjaantuu tossa vähän ajan päästä. No, mitä pienistä, moikka. Nam. No niin, eli tänään kun meillä on tällainen aika eksoottinen laji kyseessä, niin täytyy olla myös aika eksoottiset evät. Eli meiltä löytyy tämmönen ananas täältä, ja sitä kutsutaan myös Amerikoissa nimellä ananas. Yritä. Mä osaan sanoa SCL. Sano cheerleading. En sano. Mulla oli ennen, kun mä olin kisoissa, mulla oli oikeasti junnoissa, mulla oli 7 tämmöistä glitteripurkkia. Ja mä olin niinku ihan kimaltava, kaikki kutsumaan glittermiaksi. Mut nyt mulla on enää tää 1. Onko se silleen, että jos sä laitat niin paljon glitteriä, niin liikkuuko sun hiukset enää? Ei, se oli ihan niinku Mikä on semmonen hullu paristunti, mikä sulla on ollut tavoitteena tai teillä on ollut tavoitteena? No, kaikista ylivoimaisin on Cheer Daddy. Eli siis 2 tyttöä ilman samaan aikaan. Sehän on ylivoimaisin, mutta... Eli tämmönen tupla kupia niin sanotusti. Joo. Me se menee Cheer Daddynä. Cheer Daddy. Se voi melkein lopettaa, kun se menee. Oot sä faija? Mä en saa tähän kysymykseen vastata ollenkaan. Kelasit, että tulet vaan chillaa silleen treeneihin ja näytät hyvältä ja se riittää. No tyyliin.
No joo. Miksi ne on parhaat? Ne vaan on Suomen parhaat valmentajat. Onko ne jotenkin komeita tai? No on se ainakin se yksi Jarkko siellä. Kuinka monta kertaa teiltä on kysytty kysymys, että mä en ole nähnyt, tiedätkö, jääkiekkomatseissa jengiä siellä, tai miehiä siellä portailla. Onko teille kysytty tätä kysymystä usein? No, mulla on sukulaiset vähän aina sillä piikitellyt siitä, että mä oon cheerleaderi. Mutta sit mä oon näyttänyt jotain siistejä voltteja sun muita, niin kyllä on sitten hiljentynyt. Mummo hautajaisissa heittänyt vähän. Se on ihan hyvä. Mikä on ehkä cheer-kisoissa semmoinen hienoin juttu? Harvassa lajissa niin nuorin likoilla oikeasti on niin hirveän iso arvo se, että sulla on niin kivitalon kokoiset reidet ja pakarat, millä pystyy sit hyppimään ja nostamaan. Mä arvostan sellaista, että on kunnon podia. Varmaan kaikki ei välttämättä ihan arvosta näitä kivitalon kokoisia reisiä, mutta mitä mä kysyn vielä? Hei, kysykää joku. Mitä sekä varmaan kysyä ikää. Mua on kielletty kyllä antamasta minkäännäköisiä kommentteja näihin, että pahoittelen tästä. Mites semmonen konsepti kuin Chicks with the Chicks with the on semmonen lyömätön tyttöduo, joka pystyy tekemään huikeita stuntteja vuodesta toiseen. Harmaa, se Ismon uusi. Harmaa on ruma väri, eikö hyvä väri, kaunis väri, harmaa. Mikä päässä nukuit eilen, että on kisakappa? Joo, mikä päässä sä nukuit eilen, että sul tuli tää kampaas? Sukkahousu. Joo. Siis tää Mimmi varautuu sille aamulle, että lähteekö se ryöstää pankkiin vai tuleeko se kisoihin? Hyvä, kiitos. Onko sulla jotain viimeisiä sanoja? Mulla ei mitään kommentoitavaa. Ei täällä taas mitään miesten minihameita nähty, mutta jengi on ihan poskettomasti. Aika kivaa jengiä jopa. Ja selkeästi kaikki fiilistelee lajia, että se on kyllä ihan makeet. Itsekin hieman fanitan lajia, jos ei kukaan vielä huomannut. Ei muuta kuin seuraaviin SM-kisoihin joskus vuoden päästä.